Ja ryhmäbriefi. Jees, ryhmäbriefi. Eli ollaan Bravo 1 ja meidän tilanne tällä hetkellä on se, että Ukrainan sotilainen leiri on tuolla havaittu tuolla Kaksi Saltissa. Minuuttia ryhmäbriefi. Tehtävä on hyökkää ja ottaa se haltuun. Meillä on vastassa kaksi BRDMää ja jalkaväkeä. Ne kaksi BRDM on semmosia, ne ei ole konetykkejä, vaan on semmosia normi. Ja Bravon tehtävänä on käytännössä laukaista vihollisliikettä ja havaita, että me tunnustellaan sitä aluetta. Ja voidaan toki taistella, jos on hyvä, mutta ei ole tarkoitus tapattaa itteemme. Että tarkoitus on, että Alfa kuitenkin hoitaa sitten se aggression siitä. Tehdään sillä tavalla, että otetaan rekka alle ja siirrytään heti tuonne B-hold-pisteelle ja jalkaudutaan siihen. Ja sen jälkeen lähdetään liikkuu joukkueen kärjessä jonossa tuonne Delta 4 ja Bravo-tavoite 1 alueelle suurin piirtein. Ja otetaan sieltä sitten asemat. Kun me tullaan tuohon Bravo-tavoite 1 alueelle, niin me pyritään siinä vaiheessa niin kuin huomata, että onko siellä sitä vihollisliikettä ja mahdollisesti jos ne ottaa sitten irti, niin Alfa pyrkii sitten samalla tuhota sitä. Meillä on tiedossa sen verran, että Mäki 1 tulee varmaan olemaan ehkä meidän ensimmäinen semmoinen taistelu, mistä me tullaan taistelemaan. Ja sitten Mäki 2 ja Mäki 5. Tehtävä lähtee käyntiin. Jatkan in-games. Mä oon ajaja ja mulla on kepsi tää valmiina. Hyvä. Siellä on lyhyen rodit kun meikäläisellä ei näköjään ole. Eikö oo? Ei oo. No sit siniselle ei ollenkaan radioa. Punaisella tuntuu olevan. Kyllä mulla ainakin on. Ja mullakin on. Joo, kyllä tässä radiot on. Sulla on varmaan Paavo taas se blue, tai joku... Toi plugini pois päältä. Ei kun ehkä se voi olla. En mä muuten kuulis teitä. Niin. Niin mut tuo sun equipmentis näkyy radio. Siis mä kuulenkin sen radio, mutta mä en pääse siihen vittu käsiksi. Siis tarvitsee ottaa. No paina numpadin nelosta, niin... Ykkönen, YK. Ja kun sehän siinä on, että sekään ei toimi. Ctrl P eikä se toimi. Mä en sen vittu. Mikä oli ihan häiriö. Putosko joku meidän pelaajista? Vai lähdetäänkö me jo liikkeelle? Mä menen tuohon taas. Kaikki taisi pudota. Se on meistä muuta ei RTG niin. RTG Proverbs. Aika tärkeä. Aha, mulla ei toimi. Eis menu. Ottapa seppi. Siis jos tipahdat, niin me pysyy autossa. Kakkonen kyppi. Paavo, jos meet offline, niin pysyt tässä rekassa. Mistä se veksi se YK meiltä? Siis Alfa pitkä vai siis mihin? Ei ku... Kilo. Onks me ollut kanava 5 lyhyessä? Saadat kompania joukkueen. Kanava 4. Aa jaa, mulla meni kilo. Mä olis nyt Bravo 1. Joo, Bravo 1. Joo, 4. Tietu, sori, mulla on 5 sieltä. Juu. Nyt toimi. Otetaan nimenhuuto radiossa, Miksu. Okei, okay, no joo. Hyvä koti. Ei kuulunut, joo, kun tangetti. Ota mikki päälle. Joo. Akaitse jääni. Jos otetaan ykköseltä ja kakkoselta vielä YK. Ootan hetki. Joo. No nyt kuulin jotain lokaalia ainakin. Kakkosen YK. Ykkönen YK. Hyvä. Joukkue. Lähetään Bravo Hold markerille.
Joo, oli viitit vaan. Tässä kuuluu. Ja ilmoita Pietu sitten saman tien tuolle tota kilolle aina mitä me tehdään, eli jos Bravo lähtee liikkeelle, saat sinne vaihtaa Bravo liikkeelle. Vielä kun se spike nopeasti tulee, että varmistaa, että se on kyydissä. Eikö se istu jo autossa kuitenkin? Joo. Eli eikö? Ykkönen kärjessä, joukkue vaan liikkeelle. Jes, Sahtor, liikutaan tästä suoraan etelään. Jup. Ja kilo, Bravo lähtee liikkeelle, noin parkkerille. Ykkönen liikkuu suoraan etelään. Partio, ottakaa partiokanava käyttöön. Jes, eli RT, Pietu, onko sulla toi selkeä toi kuvio? Onks punainen partiokanava? Joo, ei, eli siis laita kilo sun pääradioksi ja sitten pidä tätä alfaa, eikö bravoa sitä? Tulen käyttösäännöt, jos näkee vihollista lähempänä kuin 200 metriä, niin tuli on vapaa. Onko teillä kepsiä, ryhmäjohtaja? Punainen. Kyllä on. Otakaa savuja mukaan, niin voitte merkata itteenne maastossa ja vihollista maastossa. Totta. Sinisen partio on yhteyttä täällä. Jopa. Ottakaa ne savut tuot, rekastukaa. Kyllä joo. Tulee johonkin kilomerkille, en tiedä mikä se on. Ottakaa vaan eteenpäin ykkönen. Bravo sinne mettän laittaa, Bravo hold. Ja ykkönen, ryhmittykää siihen tota punaiselle viivalle, sitten valmiina liikkumaan eteenpäin. Joo, B-hold on näkyvissä. Ei mennä kuitenkaan viivalle. Mä vaan tähän seis. Ja ryhmän jalkautus. Se on eksaktisti. Jalkautus. Liikutaan tonne vestiin metten rajalle. Sininen edellä, punainen takana. Ykkönen, pysykää sen rekalla vaan nyt. Me ei mennä punaisen viiva yli. Se on ihan tarkkaa joidenkin mielestä. Mä en voikaan oikein. Punainen liikkuu. Ja kakkonen tosiaan, Spikein jotta ottakaa tekijä. Sytä tässä paikalla. Okay. Ei mennä metten rajalta sitten pidemmälle. Otetaan tästä rivi kohtiin vesti. Siniselle ei ole kepsiä, että punaisella on vaan kepsiä. Joo. Sininen oikee, punainen vasen avorivi viestii. Ja ykkönen on jalkauttanut ja mentiin tästä vestiin mettän rajalle. Ollaan tässä täystämässä. Joo, ykkönen me nähdään, että ollaan kaikki tässä kasassa. Niin ja sit taisteluparit on kivi paikia sitten Akaitsoon. Bravo, Irko. Mennäänkö Miksu avorivissä sitten? Siis tää on nyt Bravo-verkossa. Bravo. Mennään jonossa, sininen edellä ja punainen takana maan välissä. Sininen kuitti. Ykkönen lähet. Lähteekö ykkönen liikkeelle saman tien safe startin päätetty? Kyllä, juuri näin. Ykkönen. Jees, ryhmä. Lähdetään liikkuun tästä southwestiin. Sininen kärjessä, punainen perässä jonossa. Kympin perässä tästä.
Southwest. Jos sä vaikka 15 huolehdit, että tota noin se kakkonen... Liikutaan punainen vähän northwestiin ja mennään siihen sen perään. Punainen liikkuu. 10 ja kakkonen seuraa ykköstä tässä, mutta vähän matkan päässä. Ottakaa sininen yksi tunnustelija vähän pidemmälle, niin ei jäädä heti ensimmäiseen kontaktiin kaikki. Sininen kiertää tästä vähän oikealta. Korjataan sinne tästä suuntaan sautti. Sininen sai. Ykköselle tiedoksi kilo tiedottaa, että tota, käytetään niitä tunnustelijoita. Ykkönen sai. Ykkönen ylittää tietä tästä Delta 1 northeasti oleva tien pääty. Kymppi sai. Sininen ehdottaa tämmöstä pientä tiedustelua nyt tässä kiikareilla. Tää seis tähän. Voitti, ryhmä seis. Punainen, suoja jatkaa iisti ja vesti. Ykkönen tiedottaa, pysähdyttiin tähän täystelen hetkeksi aikaa. Kakkonen voisi mennä tähän ykkösen asemiin suojaamaan etelää ja sitten kun kakkonen on tässä, niin ykkönen jatkaa liikettä. Sininen jatkaa salttia kohdalla. Kuitti, jatketaan ryhmä. Ja ykkönen jatkaa liikettä, salttia. Sininen seis, punainen tulkaa sinisen tasalle. Mennään avoriviin. Sininen oikealla, punainen vasemmalla. Punainen. Sininen sai. Ja heti kun punainen ilmoittaa, että on tasalla, niin jatketaan ryhmäsauttiin. Kakkonen jatketaan matkaa ykkösen perässä vasta. Punainen valmis.
Liikutaan saatti. Sininen menee. Ykkönen tässä nuolen kärjen kohdalla. Joo, meillä on visuaalista. Jatketaan nyt eteenpäin vaan. Ruokkaa ykkönen tosiaan käyttää tätä tunnustelijoita vähän ees. Nyt saattaa laitaa laukasta joku ansa kohta tässä. Ryhmä 7. Ottakaa sinisestä vaikka Paavo tai joku tiedustelemaan vähän enemmäs, joku 20 metriä Paavo, niin piru hyvä tunnustelija. Joo, Paavo, käyn tsekkaamassa tässä oikeasta laidasta etelään. Ykkönen pysähtyy vähän, laitetaan yksi tyyppi vähän pidemmälle tiedustella. Sininen vaan sitten, kun on tunnisteluetäisyys hyvä. Etäisyys. Jatketaan ryhmä sauttiin. Ja ykkönen taas liikkuu. Punainen liikkuu. Sininen myös. Lisää ehkä vierakkuna jatkaa seuraan. Vihreätä viivaa ja katsele, että mistä olisi hyvät asemat sua, jos puolustaa vestiin. Ykkönen. Tää ryhmä vielä vähän aikaa eteenpäin ja ruvetaan ryhmittäytyy vähän tonne southwestiin suuntaan asemiin. Tunnustelija tämmösen vaarakohdan paikkeilla. Ehdotan, että jäät hetkeksi aikaa siihen taka-alalle, kun tää on tämmönen pieni mäen kumppari, mihin näkee monesta ilmansuunnasta. Kuitti. Siis sä näet sen mäen siellä, niin sinne ei kannata koko ryhmä tulla vai? Joo, mä käyn kattoo, että ammutaan mun tähän vai? Kuitti. Ykkönen pysähty. Tiedustelija tai tunnustelija käy tiedustelee tommosen yhden mäen nyppylä. Kuitti. Kakkonen. Näyttää. Eli tää on tässä sinisen oikeassa laidassa. Tämmönen ihan 15 metrin koste pieni mäki. Tästä näkee aika laaja-alaisesti sauttiin sauttiin. Kuitti. Odotetaan sit Paavo lähistöltä asemat. Mennään kaikki sinne. Levittäydytään sinne. Punainen southwest. Ykkönen kymppi. Ykkönen. Me levitetään kakkonen tohon pohjoiseen maa vihreälle infantry markerille. Tavoite ykköselle. Koitte. Jatkakaa te ja ottakaa silmät mäki ykköseen. Ja miten näette viitti? Miten näette vesti? Koitte. Liikutaan itse asiassa vähän pidemmäs tonne, että me nähdään sinne mäki ykköselle. Elikkä se on siellä jossain sautissa semmonen
varmaan 50 metriä vähän korkeampi kohta. Tästä vielä tonne south-south-westi. Punaisella kontakti BRDM suunnassa south-east. Ykkösellä kontakti south-east BRDM 400 metriä. Arvio tie ykkösmarkkeri alueella BRDM. Toi suunta 155. Punainen täystäkää sille alueelle, sininen south-tii tähystys. Jalkaväkeä south-west-suunnasta puolitoista. Ykkösellä myös kontakti south-westiin jalkaväkeä kaukana. Joo, Paavola kontakti sinisen south-westiin 200 metriä vielä sen jalkaväkeä. Odota. Toista Paavo. Sinisen asemasta south-westiin 200 metriä vielä sen jalkaväkeä liikkuu meitä kohti. Kuitti, punainen, sinisen tasalle south-westi. South-westi on meidän pääuhkakuva. Avorivi siihen suuntaan. Tuli on vapaa, jos on lähempänä kuin 150 metriä. Kyppi ykkönen. Punainen levitään vasemmalle south-westi. Punainen tasalla. Toistatko Paavo sen jalkaväkihavainnon, oliko se tien tasalla vai missä suurin piirtein? En tiedä tiestä, mutta sinisen asemasta south-westiin 200 metriä. Ja liikkuvat meitä kohti äsken, tällä hetkellä ei näkö yhteyttä. Voi olla, että on ryhmittynyt sinne vastarinteelle tuossa south-westin. West-southin puolella ei tyyppäin. Kuitti. Kymppi ykkönen. Ykkönen on havainnut siis jalkaväkeä jossain mäky 1 alueella. Meillä on tähystys sinne, mutta ei olla vielä kontaktissa millään tavalla. BRDM-havainto on ollut tuolla south-eastissä, mutta ei ole meidän kanssa ollut kontaktissa. Ne on kaikki meidän havaintoja, mutta ei olla itse oltu kontaktissa. Kuitte, sit kun me liikutaan, niin mä pistän kakkosen etenemään teen ohi. Tien vieressä liikettä south-westissä liikkuu north-westiin päin. Niin laittakaa asemat silleen, että pystyt suojaamaan kakkosta, kun se etenee ton tien kakkosen yli. Ykkönen sai. Ja ei tarve vaan keskustella mitäkään liikkiä, sitä koko ajan jollain. Tuli on vapaa, ampuka. Jättekää pari savua, otetaan irti north-east-suuntaan. Punainen irti ensin. Pääseekö Paavo ottaa irti? Ykkönen, kontekstissa south-westi on otettu 50 metriä irti north-eastiin, tappioita 2. Koitte, oletteko savun north-east puolella? Olemme savun north-east puolella. Mites punainen savu siitäkö vai? Ei oo tietoa punaisesta savusta. Punaista savua.
kyllä vahvistaa punaisella savulla vihollisia. Tää on ryhmä enemmän irti noin tiisti, irti. Irti reilusti northeastiin 100 metriä, me ollaan täällä. Punainen suojausvesti. Punainen. Yksi on haluatti tuli southista takas. 15. Kakkonen voit ottaa tuliseis, jos siellä ei näy mitään. Joo, meillä on yksi, meillä on koko ryhmä nyt tässä, näin me suojataan vestiä. Joo, hyvä. Kakkonen ja... on tossa mäellä nyt, niin... Joo. Joo. 15. Mikä mäki se on? Älä vielä mene, ota tota noin. Kakkonen kymppi, lähtikää etenee Southin tuossa savua kohti. Kuitti. Akaitsi, sä voit liittyä siniseen. Ryhmä täystys southwesti. Ne onko Akaitsi vielä hengissä? Ykkönen odottakaa vielä, lähdetään me kakkosen perässä taas. Vittu se on jäänyt sinne. Missä Akaitsi oli viimeksi? Se on southwesti sitten. Jees, eli Alfa on nyt meidän Southeast puolella, se puoli on hoidettu, silmiä vestiin ja Southiin. Otetaan ryhmä hitaasti Southwestiin. Löytyy. Jees, ykkönen... Kuutti, kautta kasaa se aikaa, että se pystyy. Lähetään ykkönen vähän tästä eteenpäin, yrittäkää saa silmät kakkoseen, tosta mäen takaa. Akaitsi on kuollut. Ykkönen. Kuitti. Kakkonen on nyt savujen kohdilla. Entisten savuja. Kuule, tää ryhmä mennä hitaasti southwestiin kakkosen tasalle, sanokaa kun näette omia jossain lähistöllä, jossain mä lähden. Kakkonen, ottakaa silmät siihen mäki ykköseen ja menkää siihen tie kakkosmarkkerin tienolle, eli pysykää mäen iisti puolella koko ajan. Suoraan tuonne Southeastiin vähän enemmän, että te näyt tuonne Delta Viitosen suuntaan. Eli tuossa on kakkonen, menee jossain edessä suurin piirtein ja sitten Alfa on meidän Southeastissa. Joo. Lähetään seuraan viitään. Sitten miksi sun sinisen? Joo. Spike johtaa punaista. Tiedoksi, että Alfa on nyt saanut ton vaihe kolmosen haltuun, niin me voidaan lähteä tota tie 2, tie 4, tie 5 reittiä. Kakkonen voi lähteä mennä kärjessä. Kuitti. Edessä tuolla Southeastissa on Alfa ottanut haltuun alueen. 15 sen kakkosen kanssa vai? Ja ykkönen tiedottaa ykkösen vahvuus 1+4. Kilo vastaa olemme puolesta. Ollaan nyt aika lailla päässä kakkosen kanssa, että yritetään vähän väliä. Joo. Mä otan tästä suunnaksi
2.30, elikkä southwest. Otetaan avorivi tähän mun molemmille puolelle. Punainen vasen sinne oikein. Sininen vähän perastavaisissa. Joo, me otetaan tuutte sinne tähän meidän tasolle. Kakkonen on suoraan tie 2 markkerin kohdalla. Kuitti kakkonen tietä pitkin, siellä Ekko 2, Ekko 1, siellä on tosiaan hoidettu vihollisen ajoneuvo. Jatkakaa kakkonen tie neloselle vaan. Kuitti. Meistä kaukana 600-700 metriä southeastissä havaittu BRDM. Ja päivitän Ekko 1, liikutaan southwestiin. Liikutaan southwestiin. Liikutaan BDRM, eli southeastiin sille. Sillä liikkuu. Ykkönen kysyi, ostatko se havainnon southwestissä? Eli Ekko 1 southiin, toi pieni rakennus, siellä on alfa nähnyt BRDM. Kuitti. Onko ykkönen tässä kympin perässä? Katsotaas. Ykkönen, tulkaa suoraan southiin tosta teidän. Tulkaa tähän kympin perään, niin täältä saa se kaikki. Ykkönen. Siirrytään southin suuntaan. South. Kakkonen on tie nelosen kohdalla. Meistä puolella on miettää. Kakkonen hidasta vähän nyt. Kotti. Otetaan toi ykkönen tähän. Kysymys voi. Onko meillä omia? Okei, vestissä ei varmaan ole, että pitäkää silmiä sinne, eli meillä on omia nyt käytössä southwestit ja siitä southeast sektorin. Tää on se mäki, missä se vihollinen oli aiemmin. Joo, se on se mäki ykkönen. Ykkönen suoraan southissa on kymppi porukka, niin ottakaa meidät tähän. Me mennä siihen kurkki siihen mäelle, me liikutaan enemmän southiin. Joo. Olkaa tässä lähellä vaan, niin saa teet nopeasti sinne, mitä tarvitaan. Joo. Tätä tässä tästä asemat ja täystellään sininen northwesti ja punainen southwesti. Ei linkkeelle vaan kympin perässä. Sininen. Punainen. Jaa, liikuta. Southti. Jatkakaa eteenpäin. Kuitti. Sininen liikkuu. Tästä avorivi saottiin tähystys. Mennään, vaihdetaan avojoonoon, sininen edellä, punainen takana, täystellään vestiin liikkuessa. Sininen. Liikettä seurataan sitä johtopartiota. Kymppi partio on seistäs. Pitäis pysäytää täystysvesti.
ykkönen tiedottaa tie vitosella, ollaan johtopartion kanssa. Kuisti ykkönen, jatkakaa eteenpäin tästä vielä. Mihin suuntaan? Jäämi, jätkeikö kakku nyt eteen kolme. Ykkönen, kymppi. Jatkakaa etelään ja pitäkää asemoitukaa sille, että pystyy suojaa Ekko kakkosen suuntaan tuolla Eastissä. Ykkönen. Ja kakkonen tosiaan, ilmoittakaa kun teillä on silmät Ekko kolmosen. Ryhmä, liikutaan South-South-East suuntaan, avorivissä sinne oikee, punainen vasen. Liikutaan about 100 metriä. Sinne levitetään South-West. Eli vihollishavaintoja on nähty tuolla South-Eastissä. South-Eastissä, koska tulee aukee toisella puolella, koitetaan saa silmiä sinne. Perässä. Mä haluan tätä suojata enemmän tuonne vestiin, sinne saattaa tulla vihollisia. Onks meillä visuaalisia? South-Westissä, hyvä. Mennään sen kanssa samalla tasalla sen South-West-ryhmän kanssa. Joo, oma katsi. Ja siellä Ekko nelosella on vihollisen vauhti. Kumpi on oma vauhti? Joo, minä olen siellä South-Eastissä. Vihollista ampui tuolta Southista kaukaa, sieltä tuli juovaa silmiä sinne. Mennään vähän lähemmäs. Täystys Saltti. Tuhottavaa, jos ei oo meidän oma. Kuitti. Tarkkailkaa, onko siellä vaunu Saltiistissä? Mä epäilen, että toisen ryhmän havainto, se voi olla oma vaunu, mutta tarkkailkaa sinne. RTO tiedottaa, että Eko 5 vihoisen jäi. Punaista samaa, siitä se edessä. Luonit tulee Saltiistista. Tuo PKT, mikä ampuu vihollisen vaunu. South South Westissä havaittu vihollista kaukana. Toi sininen rakennus tuolla, se on Eko 3. Ykkönen, ollaan tässä Eko 3 South Eastiin 80 metriä metsän reunalla. Kuitti ykkönen, siirtykää Ekko kolmosen vestipuolelle ja ryhmittykää puolustukseen vestiin. Joo, mennään vaan lähemmäksi. Ykkönen. Ryhmä, liikutaan tästä vestiin nytte. Täystellään sinne South-Westiin, siellä on vihollista. Liikutaan tonne sinisen rakennuksen vestipuolelle. Korjaus itse asiassa, toi rakennus tuossa lähellä on Ekko 3, mennään sen vestipuolelle. Tää rakennuksesta vestii vielä. Kuulohavainto jossain edes. Punainen. Ajoneuvo South-West ja South-West. North-West. Ottakaa, otetaan ryhmä North-Westiin enemmän. Täystys South-Westiin, siellä on, sieltä ammuntaa, siellä on vihollista. Kymppi Ekko kolmosta suoraan Salttiin, Alfa 1 V liikkeen markkinoilla vihollisen ajoneuvo. Saltossa havaittu kaukana vihollisen ajoneuvo. Punainen levittää enemmän Eastiin ja sininen. Kymppi ykkönen. Missä vaiheessa se alfa menee? Meillä on havainto, että ammutaan tuolta Southwest-suunnasta.
mäkin vitos suunnalta suurin piirtein tulee juovaa. Vitoselta arviot. Eli täystellään nyt tässä, pidetään joukkueen tota vestille reunaa silmällä, eli tähystystä sinne vestiin ja salttisektoriin. Se on vestissä kukkulan päällä jalkaväkeä. Onko se vihollista? On. Noniin, tuli auki vaan. Ykkönen kontaktissa. Kakkonen, siirtykää vestiin tänne mäelle ja ottakaa asema west southwest. Kuitti. Nyt mäkin viidellä ei tule olla. Kivi on sinisen osapalloille. Yksi vaikka kuntti. Takaosemalla. Ykkönen kontaktista, bravo, tavoite 2 alueella. Enempää havaintoa. Joo, toinen ryhmä ottaa vestiä, meidän vestiä tällä hetkellä. Savu, valkoinen savu on meistä vestiin 50 metriä. Kuitti kakkonen, näkö valkoisen savu? Näin, valkoinen savu on meistä noin 100 metriä vestiin. Kuitti, oletan, että ykkönen on oikealla. Mennään vaan rivissä ja silmät näkin vitoseen. Ykkönen voi koukata vähän oikean puolelta nyt Nordin kautta. Tai ykkönen voi levittää Nordin, sanotaanko näin. Ryhmä, liikutaan Nordvestiin 50. 100 metriä. Alfa on muuten sit myös lähtenyt yhden ristatonen mäkivitoselta. Kuitti tiedoksi, että mäkivitosella voi olla alfa-ryhmiä, se varmaan hiljenikin. Eli mistä Southwestiin voi olla myös alfa-ryhmiä, nyt tuli se sinne. Tähän mäelle seis, täystellään vestiin ja norttisektori. Onko sininen mikä tilanne? Sininen ei tappioita, ammustilanne keltainen. Eli me ollaan tässä, missä tää valkoinen savu oli äsken, niin siitä nordvestiin. Mä en harjanteella tällä hetkellä. Täystellään tästä vestiä suurin piirtein. Täällä ei pitäisi olla vihollista nyt. Rivissä vai jonossa? Mitä? Rivissä vai jonossa? Ei liikutas vielä siis, vaan täystellään tästä vestiä. Tässä on tommonen mäennyppylä, voitais itse siihen nousta, nähdään paremmin sinne vestiin.
Tästä mäen nyppylästä sitten punainen, niin tähän sitten käy vesti ja sininen nortti ja vestisektoriin. Punainen vesti. Sininen vesti, nortvesti. Ykkönen ilmoituksia. Ykkönen tässä tähystelee tuonne Mäkinelosalueelle. Mulla on tässä tie 6 North Eastiin 50 metriä. Voitte, pitäkää ne asemat vaan. Kakkosen RJs, pääs takas. Kakkonen, ota ryhmä kasaan ja liiku tonne liiku tie 6 varteen Mäki 5 North East puolelle. Kuit. Kymppiparti on tässä Bravo-tavoite 2 pohjoisimmalla ryhmämarkkerilla. Tuossa vihollinen on avattu vähän aikaa, että me jäi täällä puolella joku 150 metriä. Se minulle viimeksi raistiin, niin se oli mun mielestä sitten. Joo, sinne sitten tuli myöhemmin alfa-ryhmiä, sinne se pitäisi olla nyt turvattu. Tarviiko ryhmät ammustäydennyksiä? Punainen, mikä ammustilanne teillä on? Ammustilanne minkälainen? Tulee pitkä. Punaisella vihreä. Kessi vihreä. Kakkosella ihan hyvä. Ykkösellä keltainen. Taas niitä lisää. Tää kuttoisen Nordvestpuolella tällä hetkellä. Nordvestpuolella, siis käy mäkin tuossa autoon. Vähän päällä, mieskin aloittiin tuli. Kuitti. Käsittääkseni kyllä joo. Kemppi ykkönen. Ykkösellä olisi tarvetta PKM-laatikoille. Hei, Mäkinelosella vihollista. Sinne avataan tuli, eli tuon rakennuksen takana sä oot vestissä vestissä. Sinne tuli. Suppressiivista tuli. Ykkönen suppressoi Mäkinelosta, mutta ei oo mitään havaintoa. Sinne OG-t. Ryhmät kokoontuvat samankin jo. Maamon PKM budit. Onko mitään rynnäk... mitään asetta? Ei. Kuit... Tää ryhmä taakse Eastiin. Rinteeseen. Punainen, mikä tilanne? Mennään vähän tuon savun kohdalle suurin piirtein. Ensimmäiset tiedot, savu on tosta suoraan Eastiin, tuon vihreän markkerin Eastipuolella. Tekää pää matalana, tuot tulee aika hyvin juovaa tähän. Jees, tähän 360. Joo. Lähtekää te kakkosen perässä tonne Mäki 5 Eastin puolelle, sinne tulee ammusta. Joo. Okei, Eastin puolelle. Meillä on nyt on sit, meillä on sit yks, meillä on Paavo, jolla mitään paukkoja just PKM, niin me mennään sit sieltä. Joo, niin mä pistän noin
Vaihdetaan asetta lennosta, Paavo. Jes. Liikutaan ryhmä tonne Southiin, siellä pitäisi olla tota, ammustäydennystä jonkun verran. Upseerin. Tää vaan seis päivä, mä annan sulle lippaita reppuun. Tää on mulla. No, en itse asiassa käsky, tulkaa vaan Southiin. Katsotaan saada silmiä siihen ammustaudennukseen. Tässä on toinenkin ryhmä. Ykkönen seuratkaa Southiin. Se on ton Bravo tavoite 2 markkeri. Saat puolella heti on rekka. Ykkönen. Kyllä on viittaa tiedottaa, että siihen tuli heti siihen vestipuolelle kuuloa jostain west south westistä. Varovasti. Joo, me... Silmiä vesti, siellä voi olla vielä vihollista. Tässä hetken aika. Tässä toinen ryhmä tällä hetkellä täydentää rekassa ja ne ottaa random juovia tuolta vestistä ja yrittää vähän savuttaa sitä, että se täydentää sitä rauhassa. Hei, granaatti räjähti lähelle. 360. Northeast. Northeast. Ykkönen kontaktista. Granaattikivääri jostain suunnasta. Tulee ehkä vestistä. Tuleesko sieltä? Okei. Okay. Mä luulen, että se tuli northeastista. Onks siellä vestin kukkulan päällä? Kivin pääseks se kiikareilta unosa. Mihin te otitte irti? No niin, kakkonen. Levitä porukka tosi laajalle. Ja ammuskelkaa tonne mäki nelosen suuntaan sitä rekan ympäristöstä josta. Kui. Kakkonen ottaa vielä KK-partiota, mikä on tavoite kakkosessa. Sai ykkönen, ootteko päässyt ammuskelkaa? Ei vielä, lähdetään just liikkuun. Joo, heittäkää lisää savua vaan, että tarvii. No niin, ryhmä, mennään hakemaan ammustäydennystä. Käytetään vähän savuja tuonne vestin suuntaan samalla, eli suoraan Southissa tien reunalla. Tullaan edellä sinne takana. Punaisella ei tarve täydentää. Kuitti, mutta mennään nyt ryhmänä sinne. Tonda. Punainen suoja täydennystä. Ei täällä ole kuin yksi. Hyvä. No siitä mun mielestä. Joo, tää on ihan vitun turhaa. Mitä vittua, meillä on ammus täydennystä, että siellä on yksi hyvä PK. Kakkonen vaikuttaa nyt mäkin neljä alueelle. Koitte kakkonen, levittäkää tosi isosti ja vaihdakaa asemia koko ajan. Ei kannata. Vaihtakaa itse. Ykkönen ilmoituksia, mä pistän teet liikkeelle kohta kun pääset. Ykkönen valmis täydennyksestä. Laitetaan sosta kaatsi, sitä vois katsoa. Ykkönen,
Joo. Miksi on tota... Tota Swissberin päin, tota... Mä ajattelin, että sä voisit mennä tosta ton Foxat kutoseen pureutua ja yrittää edetä tonne noin. Näytä uudesta. Kartalla. Joo, meillä on tossa, niin tosta yrittää päästä suosta, tossa rakennuksiin. Ne ampuu täältä meitä, kun on kakkona tässä ne viikon. Joo. Kuitte. Kakkonen tiedoksi. No niin ryhmä, me ollaan tossa tie 7 ja mäki 5 välillä suurin piirtein. Me lähdetään liikkuun nytten vestiin. Fox 6 noin 150 metriä, sillä on semmoinen rakennus. Otetaan se rakennus ja se alue sitä haltuun. Siellä on vihollista havaittu Northwestissä 200-300 metrin päässä suurin piirtein. Onks Paavolla nyt riittävästi niitä rynkyn rippaita? Sä varmaan niillä pystyt paremmin, mä voin yhdellä boksilla tässä. Joo joo, kaikki on. Hyvä. Lähetään siten, että sininen on edellä ja punainen tulee takana. Sininen liikkuu. Punainen perässä. Eli kierretään tää meidän oikealla oleva rinne, niin kuin southeast puolelta. Ja sit mennään kohti vestiä. Ja ykkönen liikkuu tie 7 alueella suurin piirtein. Kontakti jostain southwestistä pitkään varmaan. Käyttäkää savuja. Kankkonen, pistäkää tulta nyt sinne, että ne ampuu vähän ykköstä. Pointti. En tiedä, mutta muistakaa, että tuolla Northwestissä niin voi olla vihollista sieltä ammuttu. Ykkönen jatkaa Foxen vitoselle vaan. Ykkönen saa, me ollaan nyt Foxen kutosella. Kankkonen, kiertäkää mäkin vitosen saltti kautta myös Foxen kutoselle. Jatketaan liikettä vestiin seuraaville taloille. Northwest. Ainakin yksi luoti. Hyvä, pidä vaan tätä kulmaa. Ykkönen, Fox 6 ja 5 välissä. Jatketaan liikettä vestiin, hitaasti ja varmasti. Tuosta asemat sinisen rakennuksen sautti puolelta ja silmiä sinne Northwestiin. Me tehtävä on suojata kuten toimintaa Northwest suuntaan. Tuotkaa vihollinen sieltä. Sininen putsa.
Joo, odota, meillä saattaa olla lähikontaktin palaravukasissa. Sinisellä hallilla voi olla vihollista, me putsataan sitä sieltä parhaillaan. Joo, kuitti. Ilmoittakaa, pysy sää hengissä ja ilmoita, jos tulee liikaa, niin päästäkää kuten sitten. Kuulit tosiaan jotain ääntä tästä läheltä äsken. En tiedä, mistä se kuuluu. Onks joku tuolla toisessa kerroksessa? Joo, mä jään jumiin tänne. Joo. Tää rakennus tyhjättää sinne rakennus. Kuitti punainen, putsatkaa toi lato tossa meidän southwestissä. Toi... Pitää betonilla tuolla mikä on. Sininen, suojatkaa northwestiin, jos näkyy liikettä sieltä, niin tulta vaan. Northwestis vihollisen flankin. Lato tyhjä. Liikettä northwestis testi. Tavasin. Samaan paikkaan. Ykkösä tulee granaattia faaro vitosen. Voitti. Voit ottaa vähän irti tälle Nordin kautta levittää. Tähän sinisen ja vihreän talon väliin. Ykkö kaukaa. Joo, ne onkuu varmaan kohden alueella. Siellä on ykkönen, siellä on kontaktia tosiaan. Joo, ykkönen ottaa faro vitoselta granaattikivääri kohdealueelta. Ryhmä otetaan irti nordistiin. Sininen täystäkää tuonne northwest suuntaan. Voit oikeastaan levittää boxot kolmosesta northwestiin sinne mäen harjalle ja ottaa asemat southwestiin. Ykkönen, joo, odota. Meillä on vähän nyt juttu tässä faro vitosessa. Meillä on yksi saavuttunut, joka tässä vasta pystyy. Sahtormissa. Käyn etsimässä, on täällä hallissa, jossa on varmaan kuulta. Punainen tähdystä käy tästä northwestiin. Sahtori vielä elossa hallissa. Kuitti paikkaa, vaan me suojataan tässä. Tilaa siihen lämäriin. Mun ryhmäni liikutaan kohta. Pistäkää kevyttä tulta koko ajan kohteelle. Alfa lähtee hyökkään kohta. Se on nyt täällä sinisen tuolla hallin sisällä. Ykkösellä ei ollut kontaktia vähän aikaa. Olen tuossa Faareon vitosella. Mä olen yksi tajuton, mutta stabiloitu. Faareon vitosen pohjois sinisellä rakennuksessa, kun se ei joku lämäri. Kakkonen, ykkönen, tarvittaisi lämäriä faareo vitosen 20 metriä pois oleva rakennus, sininen rakennus. Onko teillä lämäri? Löytyy lämäri, pystyn lähellä. Kuitti, odotellaan tässä faareo vitosen, pidetään tätä yllä.
Sieltä on tulossa kakkosryhmästä nyt lämäri, suojataan tätä aluetta. Haluutko se? Joo. Lämäri. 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 Tää sininen hallirakennus. Joo. Sininen hallirakennus sisällä mies. Tai just. Kaikki ryhmät. Kaikki tuli Ukraina kampin vestipuolelle vaan. Ei rakennuksiin. Ei tullu vitoselle tulta. Punainen suojaus nortti. Tullu vitoselle ei tulta enää. Ja sinne tarvii yhden äijän paikkaa sen kaikki muut tulta kohdealueelle. Kohdealue vestipuoli vaan sulu 2, sulu 4, sulu 1. Muu ryhmä nyt täystys Southiin kohdealueelle, valmistaudutaan avattulisille alueelle. 10-11 uudestaan. Ei mitään, otetaan tuli seis kohdealueelle kaikki. Joo, ja uusi käskyli. Ollaan nyt tässä Foxtrot vitosella, otetaan koko Bravo-joukkue tähän ympärille kasaa. Ilmoittele Paavo, kun sahtori ylös ja tälleen näin, niin pidetään tätä piha-aluetta. Täystellään Nortti ja Vesti-sektoria tästä sinisen talon kulmalta. Alfa hyökkää tällä hetkellä nyt sinne kohdealueelle. Ja saattaa olla myös omia, niin odotellaan, että tilanne kehittyy ja katsotaan mitä tehdään. Kontaktissa tällä hetkellä Westiin, meidän ryhmä koukkaa Nortista, Foxtrot 3, eli mennään tässä nyt jonossa Norttiin, tien yli. Varmistakaa nyt, että vihollinen ei pysty vetäytymään Southiin, Foxtrot 7, tasalta, pohja-alueelle, Alfa hoitaa Nortti. Siellä varmaan voitettiin, kun ammutaan niin paljon. Yli vaan. 2, Fox 4, Fox 8, 1 jatkaa vestiä, koukkaa vähän tuota Nortin kautta. Otetaan kukkulat tästä haltuun. Sinne liikkuu. Jatketaan liikettä Norttiin. Saataisinko täältä silmiä tuonne vestiin jo itse asiassa nyt jo. Siellä on jossain vaiheessa viholliskontaktia, pitäisi saada siihen silmiä. Ykkönen, voit sä pitää tästä aseman ja tuota kakkosen liikettä, jos tässä näyttää olevan hyvä paikka. Ykkönen, joo, tässä on Foxtrot 3, on hyvä täystyspaikka vestiin, me jäädään tähän. Pysäytetään tähän ryhmään silmät vestiin ja tarkkaillaan, onko vihollista siellä. Siellä tulee juova jostain Foxtrot 7. Alkoista se tamppi, joten nyt PTR räjähti, yritetään edetä me vaan tässä. Rakennelmat Southwest. 10-2. Näyttää hiljaiselta. Tuolla näkyy BRDM mun kiikarissa. Spike, tuutko tähän mun viereen? Foxtrot 4 iso tiilitaloni West Southwest, onko se kohde? Tuolla näkyy BRDM semmosessa ojassa. Kohdealueella on omia, en tiedä, sulu ykkösalueelta en tiedä enää. Katsotaan, mä ilmoitan ton kohtaan ja kysyin, että tuhotaanko. Olette talojen välissä tien päädyssä.
Kähä etäisyys sen. Kuitti. Varmaan joku 300-400 metriä yltää sinne asti. Koordinaatti olla ykkönen. Se... kämppi. Eli se on pystysuunnan rakennus. Ykkönen on havainnut BRDMn jossain Foxtrot 7. Siellä ei ole liikkeellä tai mitään, tuhotaanko? Näyttäis kuskipenkillä joku istuva, mutta ei... Kakkonen kymppi, yritä pureutua tota... Kaks tota vihollista on vesti. Yritä pureutua Foxtrot 7, ei mennä tonne sulu ykköselle häiritteen. Niin... Siis nää kiikaroit, onks noin venäläisiä vaan omiin? Härtejä tiedottaa, että... Onks noin vihollisia? Tuho pois vaan. Meillä on myös vihollisen uotsi. Onko? Taruskeella on oikea puoli. No, tuhotaan se BRDM. Jos paikki ampuu tosta BRDM. Ammun. Onks kaikki Southwestis vihollista? Kolme vihollista. Helvetin hyvä osuma. Punaisen savun kohdalla mun mielestä oli omia. Toinen vaan. Ne on vihollista. Joo, tuli vapaa vaan. Joo, ei mennä tuohon itse asiassa tuohon, mutta otetaan vähän irti. Ei pakko haastaa. Pääasiat me häiritään niiden toimintaa, se on tärkeintä. Ilmeisesti vihollisen rekan vieressä on vihollista, mutta mä en tiedä missä se rekka on. Joo, tiedotaan tää kuuluu ykkösellä vihollista. Paavo ilmeisesti kuollu. Joo, taisi kuollu. Kuitti jo. Kurkitaan kohta mäen yläpuolelta uudestaan ja pyritään häiritsemään sitä vihollisen toimintaa. Kuskellaan morkulaa. Ykkönen, onko teitä vielä hengissä? Porukka. Kyppi ykkönen, tässä ollaan Faro 3-1 tappi on tullut, meidän vahvuus 1+3. Pyritään vaan kiusaa täällä ja vähän näyttää päätä välillä vähän ampuu. Kyllä just näin, levittäkää tosi isosti ja vaihdotaan asemia vaan koko ajan. Ykkönen. Ei me pystytä. No niin, sehän on. Heti elämä kiinnostaa. Voitte ryhmä aina yksitellen nousta välillä ja räiskii vähän sinne Southwestiin vähän sarjaa. Häiritään laajalla alueella ja kurkitaan välillä sinne. Ottaa tuohon Foxtrot 8 irti. Me otetaan aika paljon tulta nortin suulle. Mistä te ootte? Foxtrot 4. Mehkää mieluummin Foxtrot 5, jos teillä otatte tulta. Southwestissä tuolla aukeella toi rakennus ilmeisesti. Siellä on omaa ryhmä. Kohta juosta. Se tulee just nortin isti. Voitte mennä Foxtrot 8, mutta siellä on sitten... Voitte turisti tulee. Uit. Siirretään sitä häiritään vähän tuonne vestiin enemmän. Vaikki enää silmiä siihen PRM. Niin suuntaan teillä on se kohta. Niinpä on. Spikes ja BRDM alueella on liikettä. Ilmoita kakkonen uudestaan se sun sijainti. Foxtrot 4. Tarkkailla sitä. Ei ammuta vielä. Ykkönen tiedottaa BRDM havaittu Foxtrot 7 Southeastiin 50 metriä. Onko siellä lähellä omia, koska siellä on IV-liikettä kyllä? Siinä on se Foxtrot 4 on tota toi kakkonen.
Kymppi kakkonen. Kymppi. Onko meillä yhtään omia tuolla sulu ykkösen, sulu kakkosen alueella? Ilmeisesti se on vihollista. Kuitti. Kakkonen on nyt Foxtrot 8 alueella. Northwestissä saattaa olla vihollista. Kuitti. Orine tunnetaan sinne. Otetaan olla hetkeillä. Tuleekohan se vertus kuitenkin Southwestista? Joo, tiedoksi Alfalla ei kohdeta halvaa. Tarkkailla nyt Northwestia kuitenkin. Siirtykää Southiin Foxtrot 5. Ei ryhmä, liikutaan takas sinne Foxtrot 5, sinne sinisen rakennukselle. No. Punainen edellä ja me tullaan sahtarikaa pelässä. Oletteko te sinne niillä hiekkasäkeillä, kakkonen? Kakkonen on hiekkasäkeillä ja joku ampuu meitä North-Eastin suunnasta. Eli Foxtrot 3. Liikutaan Southiin. Joo, mä, sori kakkonen, mä kuuntelen kahta radiota. Mistä teitä ammutaan? No takas sinne, missä me oltiin siinä Foxtrot 5:lle, saattiin sinne sinisellä rakennuksen compoundille. Ykkönen tiedottaja, ollaan nyt Foxtrot 3:sta liikkumassa Foxtrot 5:lle, ylitetään tiekohta. Kakkonen, teidän kannattaa vaan yrittää päästä sulu 1:lle sinne kohdealueelle. Menkää pois siitä vaan, yrittäkää mennä sinne kohdealueelle, pureutukaa siihen. Ykkönen, ryhmittykää tähän sinisen hallin tienoille puolustukseen Northwestiin. Siellä jostain pohjoista tulee irtautuvia vihollisia, jotka ampuu sitä kakkosta. Ykkönen. Otetaan tähän kuopalle. Tähän kuopalle. Sahtori ottaa suojauksen vestiin, punainen tuonne Northiin, missä me tultiin. Sieltä saattaa tulla irtaantuvaa vihollista takaisinpäin. Sanoisin, että tulu 1.7-alueelta tuli sitä tulta. Ykkönen Foxtrot 5:lla suojaus Northiin ja Westiin. Jees, otetaan se Northi pois. Ilmeisesti se oli tosiaan väärä hälytys. Ritäämme ykkönenkin tonne Sulu 3 alueelle tästä ylivaa. Kuutti joo, ja Northissa ei ollutkaan mitään viholliskontaktia. Täystellään suurin piirtein noit West-alueella. Edelleen Westissä vihollista, omat tossa Southwest. Kuitti. Eli pitää saada silmiä sinne Westiin, missä on vihollista. Monttu, niin tulkaa mutta sinne OG-ta ja vähän sarjaa. Onko tässä joku kilometri? Ilmeisesti on ruskea puinen halli suoraan Westissä siellä kuuluu. Sen vasemmalla puolella, ehkä ne pyrkii sinne halliin. Joo, omat liikkuu. Otas vasemmalla. Ottakaa vielä, mä pitäisin missä kakkosryhmä menee. Kakkonen, ykkönen. Ne on mun mielestä tossa savusta, niin vie vasemmalle. Ykkönen kysyy, missä kakkonen menee tällä hetkellä. Tuossa Blankillä näkyy liikkeet tuossa. Kakkonen tuolla Fox-kasilla, siellä on ne hiekkasäkit. Ne on ottanut tulta sinne, ne saattaa olla puolella. Kuitti. Saatteko sitä visuaaliin ole omia vai? Eli kakkonen on ottanut tulta siis pataa jossain Foxtrot 8 alueella. Ne on ottanut Northista tulta. Foxtrot 8 on meistä siis tuolla Southwestissä. Ja ne on ottanut sit tosta meidän Westi-alueelta varmaan tulta. Ne on tossa vihollisen plankillä Southwest. Ja vihollinen on siitä niin oikeelle Northwest. Kuit. Ykkönen tiedottaa Foxtrot 8:sta pohjoiseen, niin siellä on jotain vihollishavaintoja täältä. Vaaraovitusta ollaan havaittu. Tarkkaillaan sillä alueella. Joo, kuitti ei sitten lähdetä hyökkäykseen. Kakkosta on vielä hengissä, siellä on vaan riikaatunut. Tuolta oli vanhoista asemista varmaan vähän parempi näkymä tuohon hallin vierellä. Joo, mut me lähdetään varmaan kohta liikkeelle tästä, niin ollaan tultu vähän tiiviimmäksi tänne. Alfa-verkossa nyt. Siellä on tosiaan omia nyt tuolla. Hyvä homma. Tuolla Faareo-kasilla, missä on noin. Ui helvetti, sen ystävät. Vahvuus on ainoastaan riikaatunut. Se on tosta sisäpiirissä. Vittu, kokeillaan, että se asuu suoraan siihen. Joo, näin tälle bunkerin ylitte. Savoja ja granaatteja. Vesti puolelle bunkerista. Ei mitään, sinne sulu ykköselle vaan, sulu kakkoselle suojausnortti. Tai oikeastaan 360 suojaus, mutta kannattaa aloittaa.
Kymppi ykkönen, ollaan vielä paareo vitosen. Lähtekää, lähetään mekin ykkönen sauttiin. Jokitäänko porukalla? Ykkönen. Lähetään ryhmä nyt hyökkäämään tuonne alueelle. Mennään tästä sauttiin, tuossa vähän tuota metikköä selkeä aukeeta. Ja me tullaan tuohon aukeen reunalle, mennään siitä south-westiin, semmoiseen mettälätikköön. Tämä on pikku mettäpläntti tuossa, Zulu 3, niin mennään sitten sinne. Ottakaa vähän savuja valmiiksi ja käytetään niitä sitten liikkeessä hyväksi. No niin, kai puolisen viimeinen.